Olen Elina Kontu. Professorina olen aloittanut yhteiskuntatieteellisessä tiedekunnassa tammikuussa 2020. Professuurini kuuluu psykologian alaan, erityisesti autismikirjon ja kehitysvammapsykologian. Professuurin rahoittavat Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri ja Espoon sosiaalipalvelujen kuntayhtymä. Yhteistyöni on tiivistä monitieteisessä EPANET-professoriverkostossa Seinäjoen yliopistokeskuksessa. Yhdenvertainen ja tasa-arvoinen elämä on jokaisen ehdoton oikeus. Se on perus- ja ihmisoikeus. Vamma ei saa olla esteenä, vaan vammasta huolimatta jokaisella ihmisellä tulee olla samat mahdollisuudet kuin ikäisillään opetukseen, harrastuksiin, asumiseen, hyvään elämään. Jotta yhdenvertaisuus toteutuu, heikommassa asemassa olevien tilannetta on parannettava suunnitelmallisella ja tavoitteellisella, positiivisella erityiskohtelulla. Tähän lainsäädäntömme velvoittaa ja myös siihen, että viranomaiset arvioivat ja seuraavat yhdenvertaisuuden toteutumista. Hyväksytyksi tuleminen ja yhteenkuuluvuus ovat ihmisen perustarpeita. Yhteenkuuluvuuden tunne on kokemusta siitä, että on läheisiä perhepiirissä, ystäväjoukossa, koulussa ja työpaikassa. Merkityksellisen toiminnan lisäksi ihminen tarvitsee kokemuksia yhteenkuuluvuudesta. Näistä rakentuu mielen hyvinvointi. Vammaisuus on usein ymmärretty yksilöllisesti, lääketieteellisesti määriteltäviksi ongelmiksi tai rajoitteiksi. Tämän näkemyksen vaihtoehdoksi syntyi jo 1970-luvulla vammaisuuden sosiaalinen malli. Sen mukaan ihmisen kohtaamat ongelmat eivät ensisijaisesti aiheudu hänen ominaisuuksistaan, vaan ympäristön haluttomuudesta tai epäonnistumisesta poistaa vammauttavia esteitä ja sosiaalisia rajoituksia. Kehitysvammaisuuden historia on karua. Suomalaista rotua jalostettiin. Vuonna 1935 tuli voimaan laki, joka poistui vasta 1970. Tämän lain varjolla pakkosteriloitiin tuhansia ihmisiä. Useat heistä olivat kehitysvammaisia ja psyykkisesti oireilevia. Kehitysvammaisista puhuttiin idiootteina ja imbesilleinä ja haluttiin estää ei-toivottujen ihmisten syntyminen. Kehitysvamma ilmenee laaja-alaisesti monilla elämänalueilla. Se määritellään henkilön toimintakyvyn ja hänen toimintaympäristönsä väliseksi suhteeksi. Kehitysvammaisuutta ei kuitenkaan enää pidetä muuttumattomana ominaisuutena. Aikaisemmin kehitysvammaisuuden tasoja kuvattiin sanoilla lievä, keskiasteinen, vaikea ja syvä. Nykyisin voimassa olevasta DCM-5-luokituksesta nämä ovat poistuneet. Käyttöön on otettu kategoria hermoston kehityshäiriöt, johon älyllinen kehitysvammaisuus eli intellectual disability ja sen rinnakkaiskäsite intellectual developmental disorder eli IDD sijoittuvat. Samaan kategoriaan kuuluvat myös oppimishäiriöt, autismikirjo, ADHD ja Touretten oireyhtymä. Autismikirjon määritelmä on monitulkintainen. Autismikirjo määritellään käyttäytymisen perusteella, mikä tarkoittaa, että lapsen toimintaa arvioidaan sekä suhteessa poikkeavaan käyttäytymiseen että normaaliin neurotyypilliseen käyttäytymiseen tiettynä ikäkautena. Oireet saattavat olla hyvinkin erilaisia ja koostuvat esimerkiksi epätyypillisestä ja puutteellisesta vuorovaikutuksesta, epätavallisesta leikkikäyttäytymisestä, kielellisten ja kognitiivisten taitojen viivästymisestä, ali- ja ylireagoinnista sensoriselle ärsykkeille sekä tarkkaavaisuuden säätelyn, unen ja syömisen poikkeavuuksista. Autismikirjon diagnosointi on yksilöllistä ja kontekstiin sidottua, ja yksilön rajoitteet ja vahvuudet otetaan siinä huomioon. Autismikirjon useat oireet ovat yksilön kehittyviä ominaisuuksia. Usein niitä valitettavasti tulkitaan kategorisesti ja ne ymmärretään pysyviksi piirteiksi autismikirjoon kuuluviksi. Esimerkiksi stereotyyppinen ja rituaalimainen toiminta voi olla tällainen kategorisesti tulkittu piirre. Vaikkapa lapsen merkityksettömältä näyttävä sormien heiluttelu silmien edessä, jota lapsi toistaa jatkuvasti,
voi saada uusia merkityksiä musiikillisesta ja tanssillisesta vuorovaikutuksesta yhdessä toisten kanssa. Näin stereotyyppiselle käyttäytymiselle löytyy konteksti, jossa epätyypilliseksi tulkittu toiminta ei enää olekaan epätyypillistä, vaan se saa merkityksen. Kun havainnoidaan, mitä toinen jo osaa, voidaan olemassa olevien taitojen avulla rakentaa uusia taitoja ja uutta osaamista. Tutkimusryhmälläni on käytössä 3 vuosikymmenen ajalta kerättyä aineistoa. Aineistossa on kehitysvammaisuuteen ja autismikirjoon liittyviä eri-ikäisten ihmisten tarinoita. Emman tarina on yksi, joka on saanut alkunsa jo 1990-luvulla ja aineiston keruu jatkuu edelleen. Kun Emma oli 8-vuotias, hän istui joka välitunti koulun portailla yksin pääpainuksissa. Kukaan ei mennyt kysymään, mitä kuuluu, tulisitko mukaan. Emman tarina on surullista kuunneltavaa. Hän on siitä meille tutkijoille kertonut aikuisena. Kumpa joku olisi tullut kysymään, mitä kuuluu, oli Emman toive. Kesti liian kauan ennen kuin kukaan tuli. Sitä ennen Emmaa kiusattiin ja pidettiin kummajaisena. Onneksi kuitenkin koulupolulla myöhemmin tuli vastaan opettaja, joka kysyi Emmalta, mitä sinulle kuuluu ja kuinka voisin auttaa. Positiivista erityiskohtelua, vaativaa tukea, eli intensiivistä ja monialaista tukea Emma olisi tarvinnut jo heti koulupolkunsa alkutaipaleella, jotta hän olisi päässyt koulupolullaan alkuun ja kokenut kuuluvansa joukkoon. Yhteenkuuluvuuden tunteen ja yhteisöön kuulumisen puute ovat olleet Emman omasta mielestä ne asiat, joihin hän olisi eniten tukea tarvinnut. Hän sai kyllä tukea oppimisvaikeuksiin ja psyykkiseen oireiluun. Valitettavan usein on niin, että tarjoamme tukea, jota on tarjolla, mutta joka ei vastaakaan henkilön tai hänen lähipiirinsä yksilölliseen tarpeeseen. Vaativa tuki asettaa asiantuntijuuden uudenlaisten haasteiden eteen. Toisen ihmisen kohtaaminen on jo ensimmäinen tukitoimi. Se, että kuunnellaan, mitä toisella on sanottavana. Aina toinen ei kykene kertomaan tuen tarpeestaan. Silloin tarvitaan sensitiivistä myötäeläjää, joka osaa havainnoida toisen eleitä, ilmeitä ja koko olemusta ja joka pysähtyy toisen viereen. Tarvitaan yhdessä oloa, uteliaisuutta, toivon herättelyä, yhdessä tavoitteiden rakentamista ja muutokseen suuntaavaa toimintaa. Vaativa tuki ei ole yksisuuntaista asiantuntijalta asiakkaalle tai opettajalta tai terapeutilta lapselle. Joudumme pohtimaan asiantuntijan antamaa tukea myös vallan näkökulmasta. Vuorovaikutus ja yhteinen viestintä on useimmissa tilanteissa epäsymmetrinen. Epäsymmetrinen esimerkiksi kielellisesti. Mitä vähemmän kielellisesti heikommalla on hallussaan taitoja, sitä suurempi asiantuntijan vastuu ja valta on. Asiantuntijan tietoisuus omasta viestinnän taidostaan ja myös sen rajoituksista vaikuttaa toisen osallistumiseen ja vuorovaikutukseen. Tutkimuksemme osoittavat, että dialoginen ja dynaaminen vuorovaikutus tukea tarvitsevan ja asiantuntijan välillä on tehokasta. Asiantuntija voi muokata ja kehittää omaa vuorovaikutustaan auttamaan paremmin tukea tarvitsevaa. Dialogisuus on muun muassa sitä, että taidoiltaan taitavampi kuuntelee niin, että toisen tekee mieli puhua, tai ilmaista itseään vastaa niin, että toisen ymmärrys edistyy ja pohtii ja reflektoi, mitä toisen puhe herättää itsessä. Asiantuntijan dynaaminen vuorovaikutustaito ilmenee herkkänä ja tavoitteen suuntaisena ja johdonmukaisena ilmaisuna ja toimintana. Asiantuntijan vuorovaikutuksen laadulla on myös merkitystä silloin, kun tehdään arviointia. Kun asiantuntija joustavasti vaihtelee dialogista ja dynaamista vuorovaikutussuhdetta, hän houkuttelee toisen osaamista ja taitoja esiin. Autismikirjon historia kuvaa hyvin sitä kehityskulkua, mihin asiantuntijoiden toiminta on suunnattu. On etsitty syy ja pyritty vaikuttamaan siihen. 1940-luvulla luultiin autismikirjon syynä olevan jääkaappiäidit ja keskitettiin toiminta äiteihin. Seuraavalla vuosikymmenellä ja pitkään sen jälkeenkin on haettu syytä lapsesta ja pyritty vaikuttamaan lapsen häiriöihin.
Myöhemmin on ymmärretty, että autismikirjon ilmeneminen on myös osittain kontekstisidonnaista ja näin muokkaamalla ympäristöä paremmin toimivaksi on saatu hyviä tuloksia. Nykyiset tutkimustuloksemme antavat vahvasti viitteitä siitä, että asiantuntijan vuorovaikutuksella, on hän sitten sosiaaliterveys- tai sivistystoimen toimija, ja tavalla kohdata ja kommunikoida tukea tarvitseva on merkitystä ja tulosta tuottava vaikutus. Asiantuntijoiden hyvä vuorovaikutus on lainsäädäntömme edellyttämää positiivista erityiskohtelua. Tietoisuus vuorovaikutuksen tehosta toiseen ihmiseen ja valmiudesta muokata sitä dialogiseksi ja dynaamiseksi tilanteesta ja tukea tarvitsevasta riippuen on taito, jota voidaan oppia ja opiskella. Kuten ei vuorovaikutus, ei myöskään vaativa tuki ole samanlaista kaikille. Tavoitteellisuus, intensiivisyys ja kontekstisidonnaisuus kuvaavat näitä molempia. Erilaisten ihmisten kokemukset, myös heidän, joiden ääni ei yhteiskunnassa aina kuulu, antavat ymmärrystä rakentaa sellaista yhteiskuntaa, jossa yhdenvertaisuus on ajattelutapana, jossa toisen kohtaaminen on tasa-arvoista ja jossa jokaisella on yhteisöön kuulumisen oikeus. Tutkimusryhmämme keskeisiä tutkimuksen ja kehittämistyön aihealueita ovat sensitiivinen vuorovaikutus, psykososiaalinen kuntoutus, joustavat oppimiseen liittyvät ratkaisut ja vaativa tuki. Yhteistyössä kehitämme yhteisiä uusia malleja ja ratkaisuja, erityisesti laadullisia ja monimuotoisia tutkimusmenetelmiä, pitkittäisaineistoja ja kohdejoukkoa osallistavia menetelmiä hyödyntäen. Tutkimusryhmäni kanssa olemme perustaneet laajan kansallisen ja kansainvälisen sekä monitieteisen Andante-tutkijaverkoston. Tavoitteemme on kehittää vaikutukseltaan tehokkaita kuntoutuksen ja pedagogiikan polkuja, joilla lasten ja nuorten ja aikuisten elämänlaatua ja hyvinvointia parannetaan eri toimijoiden yhteistyötä kehittäen. Kehitysvammapsykologian, autismikirjon ja neuropsykiatrian uusimman tiedon kokoaminen sekä uuden tiedon tuottaminen on keskiössä. Toivon perspektiivi suunnannäyttäjä.